30. Viisitoista. Seitsemäs lähtö on jokerilähtö yhteistyössä Raide Jokeri, 6-5 pelin neljäs kohde, Totonelosen toinen ja Troikka. Ryhmä ajaa lämminvirsellä 1620 metriä, enintään 66 000 euroa tienanneille. Pois on jäänyt 8. Langens Airborne. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Tulinen tasainen kiihdytys 1 BVT Danger, 4 Orlando Point, 5 Vikings Energy ja 6 True Devotion panostavat kiihdytyksiin. Sisältä 1 BVT Danger puolustaa johtopaikan. 4 Orlando Point on rinnalla, 5 Vikings Energy menee johtavan kantaan. Neljäntenä kaarteessa 6 True Devotion, sitten 2 No Limit Royalty, sisäpuolella on 9 Finest Chocolate, seuraavana toisella 3 Com Tuff, takanaan 10 Sam Weiss ja 7 Heath Felix ja Porukon päättää sisäradalla 11 Italian Bogo 10-4 avauspuolikas. Kärkiparina 1 BVT Danger ja 4 Orlando Point lähtee kirikierrokselle, 9 Finest Chocolate ja 5 Vikings Energy on nyt toinen pari, kolmannessa ulkona 6 True Devotion, sitten neljäs ulkona 2 No Limit Royalty, viides ulkona 3 Com Tuff. Kuudes ulkona 10 Samvaisse, sisärataa neljäntenä 11 Italian Boko, porukan päättää 7 Heath Felix. Takaa suoralle 1 BVT Danger, 4 Orlando Point, toisessa ulkona 5 Weekends Energy, sitten 6 True Devotion, 13.0 1000 metriä, kolmannelle kärkytään 5 Weekends Energy sinne ensimmäiseksi, perään 6 True Devotion ja suosikki 2 No Limit Royalty, häniltä kolmannella myös 3 Com Tuff ja 10 Sam Weiss, kärkeen matkaa 1 BVT Danger jatkaa johdossa, 4 Orlando Point puolittain rinnalla, 5 Weekends Energy tulee kolmatta, sen vanavedessä kirii 6 True Devotion ja 2 No Limit Royalty heittävät ulkokaistoille kiriin, mutta loppusuoralla johtaa edelleen 1 PVT Danger. Sitten lähestyy uhkaajat 5 Weekends Energy, 6 True Devotion ja aivan ulkoa 2 No Limit Royalty. True Devotion nyt kärkeen, sitä haastamaan 2 No Limit Royalty, mutta voitto on 6 True Devotion. Neljätoista kuusi lopeteltiin viimeinen puolikas, 10 minuuttia aikaa lähdön 8 esittely. Voittajaksi vahvistetaan 6 True Devotion, Kari Venäläinen 13.3 voittotulos. True Devotion 13.3 tuloksella ottaa ykkössijan jokeri lähdössä. Pekka Korpi on valmentaja, Kari Venäläinen ohjastaja. Nyt ei tarvitse keskustella enää siitä, että osaako tämä hevonen voittaa, koska maalisuorallahan se tsemppasi oikein älyttömän hienosti. Kommentti Kari juoksusta.
No joo, saatiin hyvä juoksu siinä ja seuraalla hyviä selkiäkin siinä, mutta tuntui olla vikassa kaartaa, sitä kärkipääsiä vähän karkuukin, mutta hyvin tämä kyllä oikeasti sitkeästi tuli. No mitäs tuumit viimeisestä satasesta? Tommi Kyllinen ja No Limit Royalti lähestyvät ulkoa. No joo, mä sitten vähän pelkäsin, että Tommilla yleensä on nyt tullut tosi kovaa toi Tommi Hevonen muutaman lähön maaliin, että kuin paiskaamalla sieltä tulee, mutta kyllä tämä vaan sitten sitkeästi vastasi. Hienon kuntoon Pekka Korpi sen saanut. Onko isäntä itse lomalla jossain? No on joo, kuulemma Espanjaan mennyt. Jaha. Maxima Kaalida, Minimos Precios. Mites pitkä historia sinulla on Pekka Korven kanssa? Mistä saakka tunnet miehen? Mä oon sitä pikkupojasta asti ihaillut, että jostain 70-luvun alusta mä oon sitä ekoja kertoja varmaan käynyt seurailemassa, mutta varmaan semmoinen parikymmentä vuotta on tehty töitä yhdessä. No niin. Ja työ palkitaan jälleen yhdellä ykkössijalla. Onnea Kari. Joo, kiitos paljon. Esittäytymässä Jokerin lähdön voittanut numero 6 True Devotion. Paul Lindgren on kasvattaja. Melissa Blomerus ja Kevin Heedman Orimattilla Jyväskylä Akselilta omistavat Pekka Korppi valmentaa Kari Venäläinen ohjasti. Lämpimät onnittelut 13-4 voitto tulos. Voittaja onnittelemassa Raide Jokerilta Viivi Sänkiniemi, Veli-Matti Aaltonen ja Mika Pykälämäki. Ravitien ja Vermon pysäkit palvelevat ravikansaa jo vuoden 2024 alusta. Kari Venäläinen ohjasti True Devotionin voittoon. Hieno esitys. Aika komea taistelu tuossa maalisuoralla. Oli joo, että täytyy antaa hevoselle täydet pisteet. Että kyllä hevonen niin kuin halusi voittaa tänne. Ei se nyt ohjastajaltakaan pöllömpi ajosuoritus oli. Tarjosit sille makoisen reissu. No hyvällä on helppo ajaa. Kerro vielä vähän fiiliksiä tuossa loppusuoran taistelusta. No mä tuntuu, että mun noista sisäpuolen hevosista menee kyllä ohi, mutta pelkäsin sitä Tommin hevosta, että sain siinä mun perässä tulla ja se on tullut tosi kovaa noin muutamat lähdet maaliin. Mutta kyllä toi onneksi sitkeästi vastasi. Minkälaisia ohjeita Pekka antoi vai antaako Pekka mitä ohjeita? No, jos siltä oikein kaivamalla kysyy, niin sitten sanoo aina, että rohkeasti, mutta ei yltiöpäisesti. Ja sinä noudatit sitä taktiikkaa juuri tänään? No 20 vuotta. Onnea Kari Venäläinen tästä voitosta. Ja sitten seuraavaksi otetaan haastatteluun hevosen taustavoimista Daniel Blomerus. Taisi jännittää kovasti. Sanoit, että syke on korkea. No kyllä, kyllä. Että tämän vuoden nyt meillä on ollut tämä hevonen ja silloin kun se Ruotsista tuli, niin se voitti heti avausstartin, mutta sen jälkeen seuraava voitto antanut odottaa vähän liiankin kauan ja nyt se onneksi palkittiin se odotussa. Ei olisi tämän päivän suorituksen perusteella uskonut, sillä hevonen näytti, että sieltä sitä voiton tahtoa löytyy? No joo, kyllä me sanotaan näin, että hevosen ollaan uskottu ja sanotaan, että vietiin Pekalle se sitten ja haluttiin antaa mahdollisuus hevoselle, kun itse luotettiin siihen. Ja kyllä pitää sanoa, että Pekka on tehnyt hienoa työtä ja hoitaja myös. Minkälaista kommenttia sieltä Star Racingin suunnasta on teille omistajille tullut? No kyllä. Pekka tietysti aika maltillisesti kommentoi näitä hevosia, mutta kyllä se on niin kuin varovaisesti antanut meille luottoa, että malttakaa pojat nyt vaan ottaa. Ja tehän olette malttaneet ja se odottaminen palkittiin. Daniel, isot onnittelut. Kiitoksia.